Tässä videossa mä aiotaan vähän pelata 3 minuutin video, jossa pelataan Minecraftia. Ja tässä varmaan ollaan täällä eri paikoissa, just niin kuin saatiin tää oikein Minecrafti. Ja sitten nyt me mennään tänne meidän... Koitetaan löytää täältä netteriportaali, jos tässä videossa kerkeenkään. Ja sitten Sitten nyt me mennään tänne ja hypätään tästä tähän. Kun sanoin, että perjantaina tulisi tämä striimi. Tässä nyt se on tämä striimi. Nyt koitetaan löytää tämä netteriportaali jostain täältä. Sitten me hypätään tästä. Koitetaan löytää tämä meidän maailma. Ja okei, otetaan sitten tuosta. Ja taas alkaa vähän lagimaan, en tiedä miksi. Varmasti se Juhoti, niin tietsikka ei ole niin hyvä, että siksi ei varmaan toimi hyvin. Täällä näin just tuolla jonkun kylän. Pitäisikö lähteä? Lähdetäänpä sinne. Otin vahingossa vähän valtamitsia, ei huomannut miksi. Otinkaan sitä. Otetaan vähän tätä raakaa. Katsotaan onko tää se. Otetaan tää. Ei näytä vähän siltä, että tää ei olisi. Tässä on joku kuninkaan talo on käyttänyt vedellä. Ja lähdetään etsiin paikkaa, missä voitaisiin vaikka pistetään tää blokki tähän ja tähän. Ja arkkunahka. Ja sitä on hyvä, vaikka mä otin nahkahousut käyttöön, mutta siitä meillä ei kyllä ollut. Ei täällä kyllä ole mitään. Nyt meillä on tää yksi. Oh no, please, no. Ei hypätä tuolta. Ja nyt tässä alkaa nyt. Löydettiin joku ruokokylä.